Tervetuloa taas uuden Minecraft-juhannuskalenterin pariin. Tänään on kesäkuun 14. päivä. Ja vuorossa on meitä 14 haaste. Joo. Kyltissä lukee 14. Oikeassa paikassa ollaan. Homman nimi on hiekkapalikkatehtävä. Eli painelaatat saa männät liikkumaan ja tuo hiekkapalikka tossa siirretään paikasta toiseen sillä tarkoitetulle paikalle. Tuolla alhaalla näkyvä aukko täytetään siis hiekalla. Tietenkin jos kaikki menee suunnitelmien mukaisesti. Katsotaan, miten nyt käy. Me onnistuimme. Hiekkapalikka on siirretty sillä tarkoitetulle paikalle. Se taas merkitsee sitä, että katsotaan, mitä aarrekirstusta löytyy. Arvon katsojat! Tämä on loputon keksi. Ai että mistä me tiedetään, onko tosiaan kyse loputtomasta keksistä. Katsokas nyt, se on semmoinen lumottu keksi. Mitä tuossa luki? Loputtomuus 1. Niin, ole hyvä. Kiitos. Asia selvä. Asetetaan tuo loputon keksi omalle paikalle. Tehtävä suoritettu. Huomenna on luvassa 15. luukku. Ei muuta kuin oikein mukavaa keskikesän juhlan ototusta. Ja näkemiin.